Hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Ja tosiaan tuo nyt sitten tervehdyksen ja näkökulmaa palveluntarjoajan puolelta. Tosiaan Suomessahan Intrum toimii kahden yhtiön kautta, Intrum Oy sekä Intrum Rahoitus Oy. Ja rahoituksen puolella me nyt tietysti keskitytään rahoitukseen, niin kuin nimi kertoo. Mutta käsittelen tässä nyt puolessa tunnissa mahdollisimman kattavasti, että mitä kaikkea me pystytään tarjoamaan, mutta sen lisäksi tietysti myös se asiakkaan näkökulma, että mihin asioihin kannattaa keskittyä. No, asia ja aihe on laaja, joten meidän on tarpeen kyllä tarkentaa sitä. Eli käsitellään asiaa nimenomaan sieltä yrityksen kassavirran kautta. Sehän on se polttoaine tai sähkövirta, joka pitää ne rattaat pyörimässä. Mutta tämäkin on laaja asia, eli tarkennetaan hieman lisää. Eli puhutaan seuraavista osa-alueista. Asiakasvalinnasta ja myynnistä, luotonhallinnan prosesseista ja sitten kuinka taloushallinto kokoavana toimintona sitten saadaan liitettyä mukaan. Eli näillä lähestytään tätä aihetta ja koitetaan myös muutamalla case-esimerkillä sitten tarkentaa sitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Aloitetaan tuosta asiakasvalinnasta ja myynnistä, eli puhutaan luottotiedoista ja analytiikkatiedoista, ja tämähän oikeastaan muodostaa sen kivijalan yrityksen luottokaupalle, koska meidän tietysti kannattaa tuntea se, että kenelle me myydään mahdollisimman tarkasti, ja sitten myöskin hyödyntää sitä tietoa oman myynnin tehostamisessa niin, että me saadaan tehoja siitä meidän omasta myynnistä. Eli voidaan kohdentaa sitä myyntiä mahdollisimman tehokkaasti. Tässä niin kuin tärkeää on se, että meillä olisi käytössä mahdollisimman tuore ja ajantasainen tieto näiden päätösten tekoon. Eli nythän tyypillisesti paljon käytetään esimerkiksi maksuhäiriötietoja, mutta tänä päivänähän on mahdollista jo hyödyntää myös maksuviivetietoa. Ja tämän kautta me saadaan niin kuin jo aiemmin käsitys siitä, että millä tavalla meidän asiakas käyttäytyy maksujen suhteen. Eli se, että me ensinnäkin kohdennetaan meidän omaa myyntiä mahdollisimman tehokkaasti, me tehdään sitä asiakasvalintaa, sitä kohderyhmävalintaa, siellä kannattaa käyttää tietoa hyväksi. Ja sitten se meidän oma asiakaskanta, miten asiakkaat siellä käyttäytyy, niin sitä tietoa voidaan myös käyttää hyväksi siinä meidän omassa toiminnassa. Eli analysoida meidän omaa asiakaskantaa ja tehdä sieltä havaintoja ja luokittelua. No, tässä yksi käytännön esimerkki. Luottotiedothan voidaan liittää osaksi CRM-järjestelmää, ja esimerkiksi Netvisorin kanssa on toteutettu ratkaisu, jossa pystytään nimenomaan sitä omaa asiakaskantaa valvomaan mahdollisimman reaaliaikaisesti. Eli tämmöinen riskiindikaattoripalvelu, jossa sitten saadaan joka päivä ajantasainen tieto siitä, että onko meidän asiakaskannassa jotain huolestuttavaa vai toimiiko kaikki hyvin. Ja sen kautta sitten pystytään tarvittaessa tekemään ja hakemaan myös tarkempi analyysi, jos sieltä nousee jotain hälyttävää. Mutta tosiaan tämä yhtenä esimerkkinä, että jatkuvalla tämmöisellä valvonnalla pystytään myös ohjaamaan sitä omaa toimintaa ja tarvittaessa muun muassa neuvottelemaan sitten uusista ehdoista kyseisten asiakkaiden kanssa, jos siellä on jotain huolestuttavaa. No sitten laskun välitys. Ja tämähän on keskeinen osa myös sitä maksamisen asiakaskokemusta. Eli ei ole tosiaankaan sama, että miten se meidän asiakas saa sen laskun. Ja tämmöisenä niin kuin trendinä, jota on niin kuin selkeästi nyt
havaittu jonkun aikaa, on just se, että asiakas voi valita, mihin kanavaan hän vastaanottaa ne omat laskunsa. Ja tätä kehitystä kannattaa tietenkin tukea, koska se tukee sitä laskun maksamista sitä kautta myöskin. Ja rahankierron nopeutuu sitten lopputuleman. Eli tämä on niin kuin yksi selkeä kehitysalue. Sitten tietenkin nämä digitaaliset postilaatikot ja edelleen maksukanavat, puhutaan MobilePaystä esimerkiksi, niin nämä tukee sitä niin kuin asiakaspalvelua siltä osin, että asiakas pystyy sitten myös sen maksamisen hoitamaan mahdollisimman tehokkaasti. Mutta jotta tätä kehitystä voidaan tehdä, niin se data on tässä kaiken A ja O. Eli valvotaan sitä aineistoliikennettä, analysoidaan sitä dataa ja sieltä tehdään sitten päätöksiä, mihin osa-alueisiin tarvitaan sitä kehitystä. Et mehän tehdään yhteistyötä usean eri laskuoperaattorin kanssa ja esimerkiksi nyt tätä sähköisyyden kehitystä, jota edelleen on tarpeen tehdä erityisesti tietyillä toimialoilla ja tietyissä yritysten kokoluokassa, mutta myös erityisesti sitten siellä kuluttajan e-laskupuolella löytyy sitä kehittämisen tarvetta, niin muun muassa PostNord Strollforcen kanssa tehdään tähän liittyen kehitystyötä. Ja osana sitten Finatech Farmin innovaatio-ohjelmaa, niin pyritään löytämään nimenomaan sitä dataa analysoimalla niitä ratkaisuja, joilla me saataisiin sitä kuluttajan puolta myös kehitettyä. Tässä yksi case-esimerkki jätehuoltoalalta, jossa niin kun se sähköisyyden ja paperin välinen ero oli 60-40, eli suuri osa sähköstä, mutta edelleen paperia menee aika paljon. Ja mikä vaikutus tällä on siihen maksamiseen ja rahan kiertoon, niin on se, että sähköinen lasku maksetaan keskimäärin 75% nopeammin kuin paperi. No tämän jokainen ymmärtää, että sillä on suora vaikutus sitten siihen rahan kiertoon sitä kautta. Ja jos tuolla saadaan sitä sähköisyyden astetta nostettua, niin yksinkertaisesti se raha kiertää nopeammin sen yrityksen kassaan. Eli käyttöpääoman optimointia myös tämän osalta pystytään saamaan aikaiseksi. No sitten myynti res contra, eli se saatavien valvonta, että kun ollaan ne laskut saatu lähetettyä sinne asiakkaille, niin sittenhän niitä valvotaan, että se raha kotiutetaan. Ja täällä niin kuin oikeastaan se keskeinen asia on myöskin se ajantasainen data, eli että ne tiedot olisi mahdollisimman tarkasti ajantasalla joka päivä, myös ne suoritustiedot. Eli aina sinne jää sitten niitä manuaalisesti kohdennettavia suorituksia, niin jotta näidenkin osalta saataisiin ne tiedot ajantasalle mahdollisimman nopeasti, niin siihen tarvitaan ne tarvittavat resurssit. Ja tässä on yksi pohdinnan paikka sitten, että tehdäänkö näitä asioita itse vai hankitaanko niitä sitten esimerkiksi kumppanilta palveluntarjoajan. No sitten tärkeä osa-alue on se, että myös se muistutusvaihe olisi automatisoitu. Eli ei turhaan anneta sen ajan kulua sen maksamisen osalta, vaan automatisoidaan sitä toimintaa. Minimoidaan se manuaalinen työ sen osalta myöskin ja sitä kautta niin kuin varmistetaan se rahan kierto. Katsotaan siitä kohta myös case-esimerkkiä, mutta yksi tärkeä osa-alue on myöskin tosiaan tässä vaiheessa prosessia, niin voidaan analysoida sitä nykyisen asiakaskannan maksukäyttäytymistä ja hyödyntää sitä tietoa myös pidempiaikaisen kassavirtaennusteen tekemiseen. Tämä on yksi niin kuin, myös sellainen tärkeä osa-alue, että voitaisiin ennustaa sitä kassavirtaa pidemmällä aikavälillä, erityisesti sitä tulovirtaa. Ja sen lisäksi me voidaan analysoida sitä meidän asiakaskantaa niin, että
me voidaan tehdä sinne myös sitä riskianalyysiä, että havaitaan ehkä joissain asiakkuuksissa sitten sitä maksuviivettä, jolla me voidaan myös päivittää niitä meidän sopimusehtoja tarvittaessa kyseistä asiakkaiden kanssa. Meidän ei kannata antaa sinne pitkiä maksuaikaa, vaan voidaan tarkastaa niitä ehtoja, millä me sitten tehdään sitä kauppaa. Että tässä on monta ulottuvuutta myös sitten ihan tämän saatavan valvonnan osalta. Mutta se keskeinen asia on tietysti se, että se raha kiertää mahdollisimman nopeasti. Tässä case-esimerkki energia-alalta, jossa aiempi prosessi perustui 2 kertaa kuukaudessa pyöräytettävään maksumuistutusajoon. Ja me päivitettiin se sitten automaattiseksi ja päivittäiseksi, jolloin 48% parani tuossa 13 päivässä se maksaminen. Eli tätä kautta niin kuin tuolla kyseisellä aikavälillä, kun se maksaminen tehostuu tämän automaattisen muistuttamisen ansiosta, niin siellä vapautuu myös merkittävä määrä pääomaa siihen yrityksen toiminnan pyöritykseen. Eli aika perusasioita kuntoon laittamalla, niin saadaan merkittäviä muutoksia. No sitten laskurahoitus yhtenä osalla alueena ja tämmöisenä niin kuin joka vuosi kasvamassa määrin hyödynnettävänä rahoitusmuotona, niin on tehokas tapa optimoida sitä rahankiertoa ja yrityksen käyttöpääomaa. Eli nyt kun tyypillisesti meillä sitoutuu myyntisaataviin noin 20% yrityksen varoista, toki tässä on toimialakohtaisia eroja, mutta noin keskimäärin, niin tehostamalla tätä rahankiertoa niin, että hyödynnetään rahoitusta joustavasti siellä tukemassa sitä, niin me saadaan merkittäviä hyötyjä siihen rahankiertoon. Ja tämä palveluhan sisältää myös niin kuin koko sen saatavahallinnan ketjun alusta loppuun asti. Eli sisältää myös ne maksumuistuttamiset ja perinnän vaiheen. Tällainen nykyaikainen laskurahoitus on paljon joustavampi malli kuin perinteinen factoring-malli. Eli voidaan käyttää vain vaikka tiettyjen kausivaiheiden tasoitukseen. Ei ole pakko käyttää koko ajan. Ei ole pakko laittaa kaikkia laskuja, voidaan valita osa laskuista. Ja edelleen sitten niin ei tarvita mitään reaalivakuuksia, eli ne säilyy vapaana sitten muunlaiseen lainanottoon. Eli joustava tapa tehokkaasti kiihdyttää sitä rahankiertoa. Tästä yksi case-esimerkki valmistavasta teollisuudesta. Eli yritys, jonka liikevaihto on noin 5 miljoonaa euroa ja myyntisaataviin sitoutuu noin 500 000 euroa. Ja keskimääräinen saatavien kiertoaika oli tuolloin 36,5 päivää, se todellinen kiertoaika. No nyt kun laskurahoitus on aktivoitu käyttöön, niin pankkipäivät huomioiden tämä kiertoaika saadaan niin kuin 2 päivään. Ja kun rahoituksen piiriin hyväksyttiin noin 90% laskuista, niin tämä vapauttaa sitä käyttöpääomaa yritykselle yli 400 000 euroa. Eli merkittävä hyöty laskurahoituksen hyödyntämisestä. Toki tämä esimerkki on sellainen, että kaikki laskut kiertää palvelun kautta. Mutta se ei ole siis välttämätöntä. Ja sitten se perintävaihe, joka on sen saatavahallinnan tavallaan se viimeinen päätepysäkki. Tässä on tärkeää huomioida, että perinnässä on hyvin erilaisia vaiheita sen saatavan luonteen mukaan ja sitten edelleen siitä, että mihin asti sitä prosessia on tarpeen viedä. Eli kaikki nämä osa-alueet
kannattaa huomioida. Ja sitten myös se, että perintäähän on hyvinkin tarkkaan lainsäädännöllä ohjattu toiminto, jossa pitää myös huomioida sitten toimialakohtainen lainsäädäntö. Esimerkiksi sähkömarkkinaan liittyen. Eli tyypillisesti juuri näistä syistä tätä ostetaan niin kuin palveluna ulkoa. Mut kaiken niin kuin se ydinhän on se, että jos joku asiakkaista ajautuu maksuvaikeuksiin, niin pyritään löytämään se ratkaisu, että se suoritus saadaan jollain aikataululla maksettu. Eli se asiakassuhde sitä kautta pystyy jatkumaan. Se ei ole mikään päätepysäkki, vaan koitetaan sitten neuvottelemalla löytää ratkaisu siihen, että se maksu saadaan hoidettua ja sitä kautta asiakassuhde pystyy jatkumaan. Tämä on myös hyvin paljon asiakaspalvelua sisältävä vaihe. Eli tässä korostuu se, että asiakas pystyy haluamallaan tavalla, haluamanaan ajankohtana saamaan yhteyden sitten perintäyhtiöön. Ja siellä täytyy olla joustavat niin kuin palveluajat, siellä täytyy olla monikanavainen malli siihen asiakaspalvelun toteutukseen. Ja täälläkin tietyt automaatiot pystyy auttamaan sitä prosessin eteenpäin viemistä ja parantamaan sitä kautta sitten sitä asiakaspalvelua. Ja hyvin paljon tänä päivänä käytetään niin kuin itsepalvelukanavia ja siihen liitettyjä sitten maksamisen ratkaisuja, eli saadaan hoidettua sitten ne suoritukset oikeastaan milloin tahansa, mistä tahansa, että se on tärkeää. Mutta edelleen toki se henkilökohtainen asiakaspalvelu, mahdollisuus neuvotella ja saada yhteys myös viikonloppuna perintäyhtiöön, niin on tärkeitä asioita. Näin me mentiin hyvin nopeasti, tämä ketju tuolta myynnin alkupisteestä sitten luotonhallinnan läpi. Nyt sitten keskeinen asiahan on tietenkin se, että millä tavalla pystytään näitä eri vaiheita siirtämään myös sinne taloushallinnon puolelle. Eli kun meillä on niin kuin useita eri vaiheita, missä sitä saatavaa käsitellään, se muuttaa statusta, sinne tulee suorituksia, sinne tulee osasuorituksia, jne. Niin millä tavalla nämä tiedot saadaan sitten mahdollisimman ketterästi myös ohjattua sinne taloushallinnon puolelle. Koska paljon tänä päivänä käytetään sitten juurikin palveluntarjoajia kumppaneina joihinkin osa-alueisiin. Ei välttämättä kaikkiin, mutta joihinkin, ja silloin korostuu juuri se tiedon kulku ja siihen liittyvä automaatio. Et oikeastaan niin kun kaikki nämä prosessin osa-alueet ja niihin liittyvä optimointi liittyy siihen, että se kassa kiertää nopeammin ja sitä kautta saadaan pääomaa sen liiketoiminnan kehitykseen ja kasvuun sekä investointeihin. No nyt tämän voisi ajatella, että millä tavalla sitten tässä voidaan sitä automaatiota hyödyntää, niin voidaan jakaa se kahteen pääosa-alueeseen. Eli meillä on se aineistoliikenne. Millä tavalla se aineistoliikenne saadaan toteutettua palvelutarjoajalle? Eli täällä korostuu tietenkin rajapintojen hyödyntäminen. Täällä korostuu myös palvelinyhteyksien hyödyntäminen. Eli aineistoliikennehän täytyy saada luotettavasti ja laadukkaasti toteutettua ja nimenomaan hyödyntäen korkeata automaatiota, ettei tarvita sitä manuaalista työtä. Mutta aineistoa pitää validoida, sitä pitää pystyä valvomaan myös automaattisesti. Ja sitä kautta niin kun pystytään sitten tuottamaan tämmöisiä monimuotoisia ratkaisuja, joissa se aineisto saadaan joko suoraan sieltä asiakkaan ERPistä tai laskutusjärjestelmästä,
tai sitten yhteistyössä muiden palvelun tarjoajien kanssa. Tästä voisi mainita esimerkkinä nyt esimerkiksi sitten juuri laskurahoitukseen liittyen, niin tehdään yhteistyötä muun muassa Pakeron kanssa. Ja siellähän nyt nimenomaan, niin kuin Mara aiemmin mainitsi, niin tehdään sitä laskurikastusta. Eli asiakkaan ei tarvitse huolehtia rahoitusyhtiön siirtolausekkeista tai tilinumeron muutoksista, vaan ne tehdään operaattori päässä ja rahoitusyhtiö saa operaattorilta sen aineiston sitten palvelun tuottamista varten. Tämä on yksi esimerkki juuri tämmöisestä niin kuin monimuotoisesta ratkaisusta. Tietenkin se keskeinen tarkoitus tässä taustalla on se myöskin, että saadaan tehtyä tämmöisiä monistettavia ratkaisuja, jolloin palveluiden käyttöönotto on nopeata ja helppoa, niistä ei synny edes mitään IT-projekteja sitä kautta. No sitten se tiedonsiirto sinne kirjanpitoon, niin tämähän täytyy olla myös mahdollisimman automaattista ja luotettavaa totta kai. Eli kaikki erilaiset niin kuin maksusuoritustiedot tai laskukohtaiset statusmuutostiedot on tarpeen saada siirrettyä sitten myös asiakkaan päähän. Ja erityisesti siellä sitten korostuu nämä erilaiset suorituserittelyt, tilityserittelyt ja kirjanpitoaineisto. Ja jotta tämä on niin kuin mahdollista, niin tarvitaan tietenkin sitä tiedonsiirtoa sitten joko rajapinnan kautta tai sitten palvelujen välisillä siirroilla toteutettuna. Ja sitten erilaiset päiväkohtaiset raportit ja kuukausittaiset kontiraportit tietenkin tukee tätä asiaa. Ja myöskin sitten verkon kautta käytettävät palveluportaalit, joista voidaan sitten tarpeen mukaan hakea jotain yksittäistä tietoa tai tehdä jotain omia raporttiajoja, niin toki nekin tukevat sitten palvelun käyttöönottoa. Mutta nämä molemmat osa-alueet on tärkeää pohtia läpi, eli kuinka se aineistot saadaan liikkumaan palveluntarjoajalle ja sitten taas toisaalta palveluntarjoajalta asiakkaalle palautettavat aineistot. Eli kaiken kaikkiaan siis näissäkin prosesseissa nimenomaan tämä tehokkuus ja se prosessin laatu on hyvin tärkeitä ja keskeisiä osa-alueita, jotka kannattaa miettiä läpi. Ja loppuun nyt vielä sitten yhteenvetona muutamia keskeisiä kysymyksiä, joita kannattaa pohtia. Että onko ne nykyiset prosessit ja niihin liittyvät osa-alueet niin kuin suunnitelmallisia, toimiiko ne miten tehokkaasti tällä hetkellä ja ennen kaikkea myöskin sitten, että onko se data, mitä tältä taustalta voidaan saada kerättyä, niin kuinka sitä voidaan hyödyntää siinä omaan toimintaan liittyen ja onko sitä käytetty tähän mennessä. Ja tietenkin sitten oman resurssien kohdentaminen, että mihin yritys sitten niitä omia resurssejaan käyttää, niin siinä yhteydessä on hyvä myös pohtia sitten, että onko jotain osa-alueita, joissa sitten kannattaa hyödyntää kumppani. Meillä on jaettu kumppanuuksiin liittyvät vastuut tosiaan yhtiöiden välillä. Seuraavasti, eli mun kollega Juha Pihlajamäki, niin Intrum Oy:n puolella vastaa mielellään kysymyksiin ja minä sitten Intrum rahoituksen puolella. Eli meihin saa olla tarpeen mukaan yhteydessä ja kysyä lisätietoja. Kiitos. Löytyykö kysymyksiä? Joo, kysyttävää täältä paikan päältä. Täällä chattiin teit varsinainen kysymys, mutta kommentti, että tämä laskurahoituksen tarjoaminen tulisi harkita kuitenkin huolella. Eli tässä, että asiakkaan, jos tarjotaan kuluttaja-asiakkaalle, niin
Haluatko maksaa laskun erissä, jos kuluttajalle pitäisi antaa mahdollisuus, että jos asiakas valitessa kyllä, asiakas voi maksaa esimerkiksi terveyskeskusmaksun 20,60 € useammassa erässä, jokaisen erään kuluu 5 €. Eli raskaan laskurahoituksen tarjoaminen laskun pitäisi olla myyjän päätettävissä tai vaihtoehto ei pitäisi tarjota laskua lähetysvaiheessa. Joo, tässä menee nyt kaksi asiaa ehkä pikkasen ristiin. Eli jos tehdään tällaista niin kuin maksuajan myöntämistä sinne asiakkaalle, niin se on tietenkin vähän erilainen lähtökohta. Silloinhan me luototetaan sitä kyseistä laskua myyjän puolesta. Silloin tietysti keskeinen kysymys se, että kuka vastaa riskistä. Eli voidaan sitten tietenkin pohtia sitä, että säilyykö riski sillä myyjällä, jolloin silloin tietysti myyjällä on enemmän sananvaltaa asiaan, vai säilyykö riski sitten sillä maksuajan tarjoajalla. Tämä on enemmän tämmöistä niin kuin, osamaksukaupan kaltaista maksuajan myöntämistä. Varsinainen laskurahoitus tarkoittaa sitä, että se kyseinen lasku lähetetään rahoitusyhtiölle, ja rahoitusyhtiö, jos hyväksyy sen rahoitukseen, tilittää sen pääoman myyjälle saman tien. Ja sitten siihen laskuun jäädään odottamaan sitä suoritusta. Mutta tämmöinen pilkkominen maksu eriin, niin se on vähän erilainen rahoitusmalli silloin.